Englanti, Saksa, tyttöjen, naisten, sanotaan poikkeuksena nyt, naisten jalkapallon Euroopan mestaruuskilpailu. Loppuottelu menossa. Englanti meni johtoon 2-1 jatkoajalla. Näyttää siltä, ei enää monta minuuttia. Englanti tytöt taitavat voittaa kotiyleisön riemuksi. Riemua oli kerrakseen niin sanotun räkämaalin tökkäsi Kelly-niminen tyttö. Hän riehantui itsekin niin kovasti, taisi kuumeta jollain tavalla maalintekijänä, kun kuumensi koko miljoonapäisen yleisön. Mitä siellä nyt on? Suurin piirtein 1,2 miljoonaa katsomassa englantilaisia futisfaneja. En uskalla näyttää. Kato, se on kielletty nykypäivänä. Jos näytän nytten, tulee tekijänoikeus rankkurit tänne kotiin, niin poliisit, FBI, CIA ynnä muut sanomaan, sinä teit kiellettyä videoa. Sinä näytät, mitä kanavaa toi nyt on. Onko se jotain Yle sontaa yleensä, mutta nythän Yle Urheiluhan on hyvä, tyyppisiä toimittajia, niin sanotusti täynnä. Poliittinen vihervasemmisto, sen olen jo ajat sitten sanonut ikimummoiksi ynnä muita nimityksiä olen käyttänyt noin kauniisti. Joo, eli Englannin Kelly riisui paitansa pois. No minähän nyt tietenkin odotin ties mitä. No siellä oli kyllä liivit. Oli, mutta kyllä tyttö varoituksen siitä sai. Olihan se aika paha repiä oma painansa ja hyppiä siellä niin sanotusti puol nakuna miljoonien edessä ja minun. Tämä tässä. Englanti voittaa ja on minun suosikki aina ennen Saksaa. Aina ennen Saksaa.